Heippa mun ihanat Show 13 Plus oppilaat. Nyt sitten etäopetuksena meidän It's Quiet Uptown -biisi. Te tiedätte onneksi tosi hyvin jo kaikki nostokohdat ja hassut käsikohdat, mitkä nyt tänään jää tekemättä. Mutta te tiedätte ne, ja jos suinkin koskaan ikinä päästään tätä esittämään, niin sitten lisätään sinne nämä meidän nostot ja käsipätkät ja kuviot ja parihommat ja niin poispäin. Okei, ei muuta kuin opetuspuuhiin, käydään läpi liikkeet noin suunnilleen ja sitten me mennään musiikkiin tähän tanssiin. Lähdettiin molemmin puolin tulemaan, teillä oli kaikilla omat numeronne, jolla te tulitte sisään. Ja mulla pysyy lappusella, luojan kiitos, ne numerot tallessa, niin ei tarvitse niitä teidänkään sitten hirveästi muistella. Palataan niihin sitten joskus, kun nähdään. Mutta täältä lähdettiin, käveltiin anyway sisään omaan tahtiimme ja sitten, no mikä se sana nyt oli, miten mä saatan se heti? Ai niin joo, there are moments that the words can't reach. Niin sillä me tultiin shoom, ohi hali, hakkaat 2 kertaa lattiaa ja tommonen niin kuin rutistus. Pää nousee hitaasti ylös ja sanalla push, työnnät jalat, vartalo joustaa mukaan ja noustaan ylös. Sitten tulee käsipätkä, sitten tulee nosto ja sitten lähtee meidän koreon pätkyläinen. Ja mennään koreosta suorinta tietä. C-K-1, eli tuolta alhaalta swipeaat. Pliessä 1, 2 ja 3, 4. Viiku ja C-K. Pidä kyynärpäät lähellä käsiä, eli anna niitä mennä minnekään tonne lentelemään, vaan ihan lähellä tossa kiinni ja sormet salaa, pose auki. Saman tien tonne tuli 1, 2, 3, 4 kierrot ja viiku C-K. Banaanit, K, ne ja viiku C-K. 1, tuot alas, jalka ylös. Yes. Ja kun mennään toi piruetin jälkeinen, laitat suoraan oikean jalan lattialle ja vasen jalka lentää ylös. Eli vasen ja sieltä oikea. Lähdettiin kävelemään kohti kaveria. Mä teen nyt oikeanpuoleisen kaverin paikan, mutta jos oot tehnyt vasurin, niin harkkaat toki sitä. Tuli askel, askel, haara, käsi, käsi. Alhaalta katse kohti kaveria, hengitys ja sitten se vähän liian pitkä hali. Eli hala, snadisti kiusallisen pitkää. Ja siitä irtauduttiin. Lähdettiin vasemmalla jalalla eteenpäin. 1, 2, 3. Hyvä. Oikea käsi ylös, vasen jalka ylös. Tin, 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 tin. Saman tien alas. Sivu, eteen, ylös ja haara. Katse oikea, vasen. Ja siitä käveltiin riviin. Tik, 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 tik. Ja sitten tuli kaikille and I'm praying kohta. Teitte sen oman rukouksenne, minne teittekään. Vaikka nyt sitten toho. Tai joillekin tuli se tonne ylös, joillekin tuli tähän keskelle. Ja siitä me jatketaan uuteen muodostelmaan. Mennään suorinta tietä sekin pätkä. Kelailkaa, jos olette nyt vielä jo pudonnut kärryiltä, niin sitten vaan kelaatte ja katsotte uudestaan. Eli lähdettiin sivusta täältä. Teinkö mä nyt oikein varmasti? Joo, kai mä teen. Eli 1, oikea astuu, oikea käsi halaa, 2, 3. Tuot jalat vierekkäin, vasen jalka täppää viekkuun, oikea käsi tuolla alhaalla. Yes, sama uusiksi. Eli tuli tasajalka, 2, 3, 4. Vielä. C, K, Y, K, Ko, ne. Olkapäät. Vi ja Ku, C ja K. Ja tosi vahvat. Ei tällaisia nönnyttelyjä, tik, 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 vaan oikeasti pistät olan pumppaa. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Swipeaat ympäri takaa. Tuot haaraan. Isku, isku ja veto. Ok. Ja vedosta puhuttiin viimeksi, kun nähtiin. Teette sen kunnolla rintakehä edellä, semmoinen oikein niin kuin päällekkäyvä. Eli älkää tehkö sitäkään tällä lailla, vaan nössösti sormet menee tuossa laiskasti, vaan shum, kunnolla käyt päälle. Yes.
Sieltä tuli oikea, vasen, fum. Peität käsillä vähän niinku kasvoja. Sama homma. Tap, tap, ylös. Katse kohti kattoa ja käsi on appose auki. Sitten suorinta tietä. Korva, korva, hengitä. Yes. Heilu, heilu, isot kädet. Heilu, heilu, isot kädet. Ympäri, ylös, alas, ympäri, ylös, alas. Ja sitten tulee se semmonen ihme kaatuminen ja raahauskohta ja siihen saakka mä oonkin jääty. Eikä pidemmälle mennä nyttenkään. Eiköhän me mennä musiikkiin tää. Opetus on varmaan saatu jo suht hyvin haltuun. Hyvä, sit mun saat tsemppiä. Siihen jätetään tällä kertaa.